Moikka. Hyvä valaistus. Mä oon tässä mun kattoikkunan alla. Elikkä tää video on nyt tämmönen ranting-tyyppinen. Mä teen tän suomeksi. Sori, mä en jaksa, mua vituttaa. Ja tuskin aion myöskään editoida tätä, eli varoitan, jos tässä on paljon rambling tai jos mä toistelen itseäni hirveästi. Mutta nyt on siis sunnuntai. Ja meillä Facebook-ryhmässä yleensä laitetaan ne työvuorolistat sunnuntaisin, meidän pomo laittaa. Ja tämän tulevan viikon työvuoroja mulla on 20 tuntia. Ja mun sopimuksen pitäisi siis olla vähintään 30-tuntinen, että mä pystyn elämään ja maksamaan vuokrat täällä. Mutta se ei tule onnistumaan, tai siis nyt mä sain vaan 20 tuntia. Ja verojen jälkeen multa tulee tältä tulevalta viikolta jäämään käteen 130 puntaa. Ja mun vuokra täällä kämpässä tässä shitholeissa on 125 puntaa viikossa. Eli voitte laskea sen, do the math, vai miten nyt meneekään, mutta siis mä olen todella kyllästynyt tähän. Mä just tulin takaisin toissa viikolla joululomalta Suomesta. Oli ihanaa, oli lunta, oli kaikkea kivaa, näin kavereita, oli tosi ihanaa nähdä teitä. Ja mulle tuli muutenkin hirveä koti-ikävä, tai mä oon jo pitkään ajatellut, että fuck it, jos lähdetään kotiin takaisin Suomeen. Ja nyt tää taas tuntuu menevän tällä tavalla, että kun ennen joulua mä sain oikeasti työvuoroja, ja mulla oikeasti riitti rahat, ja mä olin sellainen, että no ei, ehkä tästä tuleekin jotain, ehkä mä pystyn asumaan tässä kaupungissa. Mutta ei. Nyt näköjään näyttää taas siltä, että mä en saa edes niitä tunteja kasaan, mitä mä oon pyytänyt. Niin nyt alkaa, ja nyt tosiaan kun Brexit, siis Herran Jumala, ne käynnistää Brexitin nytten, tai siis olihan se tiedossa, mutta siis ne haluaa nyt full Brexitin. Niin nyt on siis itse jo huomannut, että kaupassa on tavaroiden hinnat ruvennut nousemaan. En tiedä, liittyykö se Brexittiin vai onko se muuten vaan, mutta siis joka tapauksessa mä luulen, että shit gonna hit the fan niin sanotusti. Ja mä en halua olla täällä silloin, kun niin tapahtuu. Plus, että kun mulla ei oikeasti riitä rahaa elämiseen. Ja mä tiedän, siis Ben, mun veli, tiedätte mun aikaisemmista videoista, niin hän on lähdössä Suomeen. Hän irtisanoo kämppänsä silleen, että hän lähtee maaliskuun alussa virallisesti pois täältä. Tai siis hänet lähtee katto pään päältä, eli hän lähtee kotiin. Niin sit mulla ei ole sitä varasuunnitelmaa, mitä yleensä on silleen, että sitten hän on pystynyt lainaamaan mulle rahaa, jos multa loppuu vuokrarahat tai toisinpäin. Niin sitten jos sitäkään mahdollisuutta enää, niin en mä halua jäädä tänne yksin. Plus, että koska mulla ei ole rahaa ihan oikeasti yhtään ylimääräistä ikinä, niin mulla ei ole varaa nauttia tästä kaupungista. Että jos kysytte, että mitä helvettiä, että miksi sä lähdet Lontoosta, se on kiva kaupunki ja siellä on ihanaa varmasti. Ja siis täällä on kiva, siis tää on ihana kaupunki asua ja mä tykkään ihan hirveästi asua täällä. Mutta tosiaan se, kun ei ole siis loppukuusta rahaa edes vuokraan tai senkin joutuu lainaamaan osan siitä tai ruokaan tai mä lataan mun Oystercardia, siis matkakorttia, sen verran, että mä pääsen halvimmalla mahdollisella bussilla töihin ja takaisin. Ja mä lasken sen aina silleen, että perjantaina viimeisenä työpäivänä mulla menee just nollille se kortti. Että jos mä en käy viikonloppuna yhtään missään, enkä käytä yhtään ylimääräistä rahaa, käy vaan ruokakaupassa, niin sitten mulla aina riittää, että mä pystyn lataamaan matkakorttia. Ja tälleen mä oon nyt kärvistellyt täällä viimeisen vuoden ainakin, milloin ne alkuperäiset Suomen säästöt nyt pääs loppumaan, niin mä en näe tulevaisuutta täällä itselläni, ainakaan tällä hetkellä. Et mä tykkään tästä kaupungista, täällä on tosi kiva asua, ja siis suosittelen Lontoota, ja tää oli kiva kokemus kyllä asua täällä, ja näin, mutta mulla pää hajoaa tähän, että mä vaan käyn töissä, ostan halvinta mahdollista ruokaa ja en käy ikinä missään, koska mulla ei ole varaa. Ja sit mä asun kuitenkin Lontoossa, että täällä olisi vaikka mitä kivaa tekemistä. Niin mä oon tullut siihen tulokseen, että mä muutan takaisin Suomeen, mä saan siellä paremman palkan ja ihan oikeasti mulla on se hinta, mitä minä maksan tästä huoneesta. Niin sillä samalla hinnalla mä asuisin
omassa yksiössä, siis Vantaalla, ehkä jopa Helsingissä, niin itse asiassa asuisinkin Helsingissä myös, niin mitä vittua, että niinku, miksi mä kärvistelisin täällä yksin. Ja sitten tosiaan kaikki mun kaverit on Suomessa. Mä en vaan yksinkertaisesti onnistu löytämään täältä kavereita. Mä oon nyt ollut täällä 1,5 vuotta. Ja ei kerta kaikkiaan. Siis ei, niinku, ja mä oon yrittänyt käydä treffeillä, olisi kiva tavata ihmisiä, tiedätkö? Mä ajattelin, että niinku, miljoonakaupunki, täältä on pakko löytyä joku. No mä oon käynyt treffeillä, mutta ne ei niistä tuu mitään. Ne vaan niinku, ne harvat, jotka onnistuu edes sillä, että me ollaan samalla puolella Lontoota ja onnistutaan tapaamaan ja kumpikaan töissä, niin ei se sitten kuitenkaan just niiden ihmisten kanssa tunnu mätsäävän. En tiedä mikä musta on, tai mikä tässä on vielä, mutta joka tapauksessa mä en niin kuin silläkään saralla tunnu edistyvän. Omalta alalta mä en myöskään saa töitä. Mä tein sen yhden harjoittelun silloin palkattomana 4 kuukautta. Mulla meni silloin viimeisetkin säästöt Suomen rahoja. Niin mulla ei ole varaa niin kuin tällaiseen harrastelun ilmaiseen työvoimaan. Tai niin kuin tehdä ilmaiseksi töitä kenellekään. Ja että sain nyt täältä ne kokemukset, mitä sain. Mutta nyt tuntuu, että tästä hommasta ei vaan tuu niin enää yhtään mitään. Niin mä rupean nyt valmistelemaan sit Suomeen lähtöä. Ja nyt sitten kysymys, mä en tiedä mitä mä teen tämän mun channelin kanssa tai tämän kanavani kanssa. Että mä ajattelin, että voisin siirtyä tällaiseen suomenkieliseen. Että haluatteko te nähdä täältä tämmöisiä viime hetken Lontoon-meininkejä niin kuin suomeksi? Vai minkälaista, että jos joku nyt näkee tämän videon, niin voitte jättää kommentteja, että niin kuin, olisiko se teidän mielestä kiinnostavaa, mitä te haluaisitte, että mä teen täällä. Mä voin yrittää mun rajallisella budjetillani käydä tuolla jossain ihmettelemässä ja kuvaamassa teille jotain paikkoja, jos te haluatte. Tai niin. Vai haluatteko te, että mä pidän jotain paluumuuttopäiväkirjaa tai miten? Mä periaatteessa haluaisin jatkaa ehkä tätä. Ja mä luulen, että tää tulee tällainen suomeksi helpommin. Ootte varmaan nähnyt niitä mun muita videoita, niin se on yllättävän vaikea tehdä englanniksi silleen extempore. Siis ilman käsikirjoitusta tai mitään. Mut joo, mä tykkäisin jatkaa tehdä näitä videoita, mutta tosiaan Lontooskene häviää tästä piakkoin. Että nyt sit seuraava vaihe on varmaan koittaa jotenkin kertoa sinne työpaikalle ilman, että mä kuitenkaan saan potkuja, kun mä tarvitsen sit rahaa sieltä niin paljon kuin mahdollista. Niin jotenkin niitä ärsyttämättä ilmaista, että lähden pois täältä, kun sai. Joo. Mutta joo, mä näytän vielä teille tämänhetkistä Lontoon ilmalämpötiloja täältä, koska siellä on, Suomessa on kunnon talvi, mä tiedän. Niin täällä on tällaista tammikuuta. Itse asiassa jonkun verran tuommoista hyhmää ja jäätä näytti olevan, että niinku, täällä on jopa melkein vähän niinku kylmä. Varmaan ensimmäiset jäät, mitä mä oon nähnyt koko Lontoossa asumisen aikana. Mutta joo, tuskin tosiaan editoin tätä mitenkään. Pahoittelen, jos tää on jotenkin huonolaatuinen, niin tää kaikki valaistus ja kaikki. Mä en nyt vaan jaksa, mun piti vaan niinku päästä valittamaan tästä asiasta ja jotenkin ilmaista mielipiteeni siitä, miten perseestä se on, kun ei rahat riitä. Ja Brexit ja kaikkea. Joo. Mutta hyvä. Mä sitten mä lopettelen nyt tähän ja kiitos, jos katsoitte. Ja jättäkää jotain kommentteja tai vinkkejä, jos teillä on, tai jos te haluatte nähdä jotain nyt vielä, kun olen täällä, niin näin. Hyvä. Kiitos. Moi moi.